98. Nyt on kyllä menee parempi. Tää on vaan semmonen hentonen sinkari. On siellä jotakin. Jotakin löytyy. On tässäkin vielä. Tässäkin vielä kaiken. Oho. No soppas. Sieltä nousee jälleen nyt tuli vanha. Nyt tuli vanha kolikko. Se on 1600. Se on 1600 kolikko se. Hivenen vanhempi. No niin. Sen verran hyvä se iskusa vielä, että erottuu ruunut tuossa ja 1, 6 ja 30. Mikä tuo? Onko se 8 vai mitä se on? No niin. Päästiin 1600-luvulle.